puolen tunnin kuluttua, itse vajaa puolen tunnin kuluttua, eli 15.30 kellohan on jo 10 yli, eli 20 minuuttia enää aikaa, niin lähtee cruising liikkeelle tästä ravintolan vierestä olevalta portilta. Ja sehän onkin melkoinen cruising, siinä on useampia ajoneuvoja sitten letkassa mukana. Miten se kiertää? No joo, me rupia siinä keräämään letkaa kasaan ennen puolta ja sitten lähdetään tuonne Kauhavan keskustan suuntaan ja Ylhän lenkille, että parikymmentä kilsaa ajetaan. Katseet rutosti kääntyy aika tavalla sieltä. Siellä on aikamoisia ajokia, joista tulee mukaan. Joo, kyllä siellä on ihmisillä niska kipiänä yleensä tuolla tien varsilla kun mennään. Kyllä, niin on, ja nyt te pääsette näkemään tässä sen lähdön täältä. Eli kannattaa tulla tähän ravintolan vieressä olevalle portille tuossa viimeistään 20 minuutin kuluttua. Siitä se lähtee sitten liikkeelle. Miten siellä yleensä, kuinka pitkään letkaa on ollut? No se on hyvin vaihteleva, että vappuna yleensä on eniten, että tänä vappuna oli 160 autoa peräisin, että se oli noin 15 minuuttia. Meni autoja ohitte tuolla liikenteessä. No siis saa kamerakin käydä jo kuumana. Siellä ei kyllä akku kaikille sijasta, että saa kuvattua ajoneuvoja. Joo, kyllä siinä aikaa menee ja ihmisillä on oltava hyvät hermot siellä, jotka yrittää risteyksestä päästä tielle, kun me tullaan. No se on totta, mutta on se kyllä semmoinen näkyy, että kyllä sitä mielellään odottaa, että vaikka siinä välillä helposti jos on kiinni, kun menee, mutta muuten sitä vaan ihan mielellään katsoo varmaan kuvailee mennessä eteenpäin. Millä se ajoneuvo? Osaatko paljastaa nyt yhtään mitään erikoisia tänä päivänä? Kyllä se on mullekin aivan täys mysteeri, että paljonko tulee autoja perään, että mä lähden sitä tuosta keräämään ja siitä sitten ei tiedä yhtään ketä sinne liittyy mukaan letkaan. No se on hauskinta varmaan näissä hommissa. Itekään ei tiedä järjestäjänä vielä, että ketä kaikki sinne letkaan mukaan tulee. Joo, että yleensä saa sitten itse katsoa kamerasta, että paljonko siellä oli ja mitä autoja on perässä. No näinhän se on. Mutta ei tosiaan enää pitkä aikaa, että letka lähtee liikkeelle. Eli meni sanoa vajaa 20 minuuttia, sanoisin noin varmaan vielä 15 minuuttia. Tuosta portilta LSK:n pisteen vierestä, tuosta ravintolan vierestä lähtee ihan tuossa 15 minuuttia liikkeelle. Päästään keräämään noita ajoneuvoja. Kiitoksia. Kiitos.